No niin, tässä olisi videota vähän tuosta jätepisteen muutostyöstä. Purettiin tommoset vanhat jäteastiat tuosta pois käytöstä ja asennettiin uudet nykyaikaiset molokki syväyskeräysastiat tuohon paikalleen. No se oli niissä kansistoissa vähän toimitusvaikeuksia, niin joutui jättää tuo yhden astian käyttöön sekajätteelle. Se mahtui just olemaan tuossa nurkassa. Niin. Sai sitten sen poistaa sitten, kun saatiin kaikki niinku valmiiksi, niin poistettiin sen jälkeen vasta siitä. Oli sen aikaa käytössä. Tuossa oli metsuri käynyt kaatamassa muutama männynrungon tuonne tuosta noitten uusien astioiden tieltä ja takkaa ja niin nosteli sitten tuosta tuohon osaan valmiiksi tuohon kärrylle ja vietiin polttopuiksi. Yllättävän paljon painaa tuommoinenkin märkä puu, tuore puu, niin ei se hirvinnyt kovin isoa kuormaa tuohonkaan kärryyn tehdä, että se pysyy niinku sillä laillisilla painojen rajoissa. No kyllä nuo pihit on melko hyvä keksintö. Mutta kyllä se on melko orpo-olo, jos niitä ei ois. Nyt kun niihin on tottunut käyttämään niitä, niin melko monen asian pystyy tekemään helpommin, kun nuo on tuossa koko ajan kulkee mukaan. Se on nätti nostella lätkät ja kaikki montusta ja monttuun. Että kyllähän se säästää melko lailla jalkamiehen selkää ja hermojakin saattaa joskus säästää. Tää on kyllä hyvää lisävaruste. Että kyllä ne nykypäivänä tahtoo olla, että ne on aina tulee siinä mukana. Mutta joskus on jollakin vuokrakoneella tehnyt jotakin hommia, että niin siinä ei oo, niin kyllä sitä koko ajan sitten hakkee, että mistä ne pihit aukeakaan. Hakkee nappia, vaikka niitä ei oo olemassakaan. Tuohon oli mittanahan jäänyt tuohon kannen päälle, niin piti nostaa syrjää tuonne turvaan. No nuo lähti sitten ihan kaatopaikalle nuo vanhat kannet ja roskineen kaikkineen päivineen. Tää on kyllä tämä kone ihan näppärä tämmösiä hommia, että jos on valmiilla pinnoilla liikutaan paljon, niin se on helppo liikkua ja silti kuitenkin pystyy tekee monenlaista hommaa. Eikä jätä pahoja jälkiä. Ja on helppo siirtää tai siirtyä päivän aikanakin eri paikkaan. Aika monet astiatkin ollaan, nuo molokkiastiat ollaan nostettu
ja kaiveltu maahan. Tuossa oli tommoset, mikään en tiedä merkkiä, mutta metalliset oli nuo astiat tuosta, että ne meni sitten loppuviimein metallikeräykseen. No tulikin tuo auto, niin saa laittaa kuorman välillä, niin ei huku tuohon maahan tänne. Oli aika hyvät maat tässä, että muutamia isoja kiviä tuossa oli tuolla, mutta nekö ajelee sitten samoin tien pois nuo kaikki huonot maat ja kivet ja juurakot, niin eipä jää sitten kummittelee. Ja kyllä se on tuo pyörittäjäkin semmonen kapisusta. Nykyään se on joka koneessa, jolla oikeesti tehdään töitä, niin tämmösiä hommia. Niin on se kyllä semmonen korvaamaton kapistus. Senkö oppii tuo sillä, että se menee vähän niinku selkärankaa ja että tulee liikkeet sillä että se jalkamies pystyy olla samassa montussa, että ei menee vähän niinku se miten ajattelee, niin se on sitten ihan mukava touhut. Tuolla piti vähän puottaa enimpiä hiekkoja pois tuosta. Ja nostetaan syrjiä. Tuossa mä luulin ensin, että se mahtuu tuonne sisälle, mutta se ei mahtunutkaan. Ja sitten vähän karkasi ote ja pyörähti tuonne kentälle, mutta niin nostaa se tuohon sitten tuohon toiseen.
Joo, tuossa piti rapaa nuo kannot tuossa ootellessa autoa, niin pois. Niin nuo kannot pitää viedä aina omina kuormina pois, että ei saa maittesekään laittaa. Että kyllä niitä joskus jotakin pieniä juurakoita ja tommosia pensaiden kantoja tai jotakin tommosia saattaa joskus mennäkin, mutta maittesekään, mutta nuo ne pitää ajaa erikseen sinne kantoläjiin. Tuosta oli muutama puu kaiettu tuosta pihalta muualtakin, niin otin sitten ne samaan kuormaan tuosta. Ropsuttelin irti. No kyllä semmosia ihan mukavia tommosia keikkahommia, tämmöset molokkiastioiden asennukset ja että ei tarvi koko kesää viettää samalla työmaalla tai samojen porttien sisälle ajella, niin on aika vaihtelevia hommia. Tuossa nosteli vähän noita parempia maita tonne. Ne menee tonne taakse, tonne täyttöihin sitten kun astiat on montussa, niin tonne kiviset ja kaikki tommoset huonommat niin sama ajaa pois. Tulikin tuo murskekuorma, niin on ruvennut ottaa tuon kuorman 032 tuohon, että jos tarvii pohjaa nostaa tuolta tai sitten loput menee täyttöihin, että se kyllä aina kuormallinen häviää tuohon näissä hommissa. Sittenhän tuohon tulee kivituhka tuohon lopuksi ennestään, tai sillä tehdään niinku ne pohjatyöt siihen astialle, että ne tasataan ihan laaserilla sitten siihen ihan niinku muutaman millin tarkkuudella, että sillä että se on hyvä. Tehdään niinku laattapohjat, että on sillä hyvä, mukava nostella suoralle petille. Et ei tarvi alkaa säätämään. Tuossa oli aika hyvä tuo maaperä, että tuohon ei tullut vettä, että joskus se on semmonen, saattaa vähän semmoista häiriintyvää, niin siinä pitää sitten olla laittaa pikkusen mursketta sinne pohjalle ja se kyllä sitten aika hyvin rauhoittuu. Tuohon tuli nyt väriksi semmonen murskekerros tuohon
Ei paljon, mutta jonkun verran. Ja saattoi olla osa astioista mennä niinku tuonne vähän syvemmälle mitä ne nuo uudet, mutta nyt kun tassaa tuon murskeen tassaa tuonne ja lätkää tuolla paarijakkaraksi sanotaan, niin paarijakkaralla ajetaan kiinni se. Siinä menee sitten hyvin pyssy. Tuossa meillä on ollut tuo tasolaaseri käytössä, aina kun tehdään noita, että vaikka onkin kuinka hyvät mittalaitteet, niin se ei aina taho pelata jos on puita ja kerrostaloja kun on vieressä, niin siitä huolimatta, niin vaikka ne pellaiskin, niin kyllä ne pitää olla sitten kun tehdään sitä kivituhkalla sitä tassausta, niin pitää olla tuo laaseri. Ja näissäkin monesti meillä on tuo puhelulinja auki koko ajan, että on luututtipeltorit tuolla jalkamiehelle. Niin se on ihan mukava touhuta sitten, niin ei tarvitse huutaa ja sitten aina arvailla, että mitä se nyt toinen tarkoittaa. Jaa, siinä oli jo nopea lätkäys. Niin, nyt sitten vähän laitetaan kivituhkaa siihen tuohon pohjalle. Ja siellä oli murske vähän jäänyt kovaksi. Kivituhkat tuonne pohjalle ja tassaillaan siihen ja sitten meillä laitetaan semmoset linjariputket tuonne kaivannon molempiin laitoihin. Ne laitetaan niinku laaserilla korkoon. Ja sitten semmosella lauvalla tai sitten linjarilla niin vedetään niitä putkia selkään pitkin, niin vedetään tuo koko matkan ja sittenhän se tulee suora siitä, kun putket on korossa ja vedetään niitä putkia myöten koko matka, niin se tulee sitten hyvä. Siinä ei tarvitse sitten sen kummemmin alkaa säätämään. Joskus noissa astioissa on semmosia eroavaisuuksia, että pitää jotakin alkaa porrastaa, mutta pääsääntöisesti ne on aika hyvin mitassa. Mutta kun tekee pohjat kunnolla, niin se näyttääkin sitten ihan hyvältä. Ja kyllä se sillä pitää on ruukannut pyrkiä tekemään, että se kehtaa sanoa, että on sitten ollut itse tekemässä sitä. Niin tää kuitenkin useamman vuoden siinä töröttää, niin pystyy. No nytkäs siellä olisi pohjat valmiina ja alkaa ensimmäistä astia siihen sovittelle, että miten se sinne asettuu. No noita ei ihan viitit olla pihteessä pitää noita kettinkiä, että nostaa, että kun se on aika painavaa tuo astia, että se taitaa olla siinä 3 tonnin jopa vähän ylikin painaa, niin siinä just tuossa tässä koneessa riittää tuo kapasiteetti.
Noin pitää jättää 6 sentin välit noihin astioihin, niin tuossa nyt ruuattiin tuo kapula paikalle. Toinen olikin jo, noista ei ollut mahtunut ruuaamaan, kun se oli tuossa toisen vieressä, niin. Sinne se lähti ainakin menemään. Tuossa ollaan ruukattu tehdä sillä, että lasketaan aina melko alas tuohon ennen kuin mennään tuonne monttuun, että jos joku roppu pettää tai joku nostolenki irtoaa, niin siinä ei käy kuinkaan, mutta jos se on kovin korkealla ja tipahtaa se jalkamies on siellä likeä, niin sehän saattaa käydä vähän kipiä tai tulla hengitysvaikeuksia. Ja kun ensimmäinen meni monttuun, niin jospa se tuo toinenkin vielä. No ja joskus on vähän semmoista säätämistä, niinku se ottaa joku kulma maahan ensin ja sitten kun laskee, niin sitten se jää vähän vinnoon. Joskus pitää käyttää sitten nuo kettingit pois tuosta ja painaa ne muutamat millimetrit siitä tuolla kauhalla, niin se on joskus helppoa sillä sievästi tuosta painasee, niin silloin se tulee aika hyvää. Se on tommonen kulumalista tuossa päällä, niin se kun kahtoo, että se menee listat peräkkäin, niin se on mukavasti katsoa, kun se on lopputulos on semmonen suora. Tuolla pitää aina nostaa tuommoiset raskaat nostot, niin sillä että se on tuo paino tulee, tai tuolla kääntyvän akselin puolella, että nuo tassut ne on nyt niinku takana, niin ne on hyvänä vastapainona tuolla, että ne painaa enemmän kuin tuo puskulevy, niin se on jotenkin helpompi nostaa tuo. Se tuntuu, että se menee vähän niinku nokalleen tuo kone, että jos toisinpäin nostaa. On vähän rajoilla nuo painot tuossa. Niin. Tuolla tehtiin sitten nuo pohjat tuohon 2 viimeiselle sitten valmiiksi. Ois se toki voinut tehdä heti kaikki kerralla, mutta nyt ei tarvinnut maita tuosta alkaa siirtelee niinku ees taas. Tuohon tulee sitten noihin astioiden väleihin pultataan semmoset aika paksut rauta, semmoset jotakin lattarautaa se on. Pultataan kiinni, niin ne sittoutuu niinku toisiinsa. Ja ne paremmin pysyy sitten niinku ryhtissäänsä. Eikä ala täytössäkään niin herkästi mutkittelee. Ja pysyy ne välit sitten sopivana. Tuossa niitä ei vielä näy, että en muista näkyykö missään niitä rautoja.
Ja ainoa pohjat valmiiksi. Tuossa oli joku kamera syönyt jonkun pätkän tosta videosta, niin ei näkynyt kokoon. Joo, siinä kai se olisi viimeinen menossa monttu. Noissa on noissa astioissa ihan semmoset valmiit kierteet tuolla. Niihin vaan pyöräytetään sitten tommoset silimukat nostolenkit tuohon paikalleen. Niin siihen vaan nuo nelipisteroput kiinni sitten, niin siitä on hyvä ja turvallinen nostaa sitten. Niin taas kääntää tuo alavaunu toisinpäin, kun se on mukavampi touhuta tuo sillä, että normaali tilanteessa, että se on, nuo tassut on eesäpäin ja kääntyvät on takana. Se on vaan jotenkin mukavampi. Ja sitten kun se on jäykkä akseli tuo mikä on nyt tuossa etupuolella, niin se ei niin herkästi keikkaakaan nyt kun runkolukko ei ole koko ajan päällä, kun tuossa ajelee, niin jos olisi kääntyvät olisi tuossa eessä ja runkolukko olisi pois päältä, niin sehän sitten herkemmin keikkaisi sitten. Tää laittaa tuonne takapuolellekin vähintään tuo yksi kerros tuonne pohjalle tuommoista vähän parempaa maata, niin lätkää sen tuonne kiinni, niin se sitten aika hyvin asettuu siinä. No tuossa se alkaa olleen täyttöhommat jo aika hyvällä mallilla. Tuossa oli vähän tympiä vaan se, kun ne kannet tuli vähän myöhemmin ja ne säkit, niin ei saatu heti samana päivänä käyttöön rivistöä. Tuonne tulee sitten noiden astioiden väleihin valutellaan semmonen lekasora täytteeksi, niin ei jää ihan tyhjäksi sinne. Joo, tämä on taas sitten seuraavalta päivältä, niin tuli ne säkit, niin sai kaivaa tuo viimeisen astiakin ylös tuosta. Niin. Saadaan hommapaketti. Niin se näkyy, rupes tuokin heilumaan ja nousee ylös. Tuohon meillä tuli sitten ruokamulta tuohon takapuolelle semmonen kevyt multaus ja
Siitä mulla ei ollut videota laittaa tähän liitteeksi, mutta se viimeisteltiin tuo Mologin tausta. Ja mursket laitoin tuohon, niinku rajasin tuohon sillä, että no siistin näköinen. Tuohonkin muistaakseni oli suunnitteilla jotakin parkkipaikkaremonttia tai jotakin vastaavaa, niin taitaa sitten tulla ne uudet asfaltit sitten vasta sen jälkeen tuo. Joo, nyt jos sitä vaille, että alkaisi nostella nuo säkit tuonne paikalle. Ja tuossakin on näppärä noilla pihteillä nostella vaan tuonne. Tuossa biojätteessä siinä ei oo raksia, niin piti käydä käsipelillä nakkaamassa tuo kansi paikalle ja siihen tulee se veto tai se tuo nostolenkki laitetaan sitten niinku jäljestä siihen paikalle. Siinä on se muoviastia tuossa itse oli jo tuolla paikallaan. Noissakin on ihan värikoodi, että tämmönen värisoki ja konemieskin pystyy laittelee ihan tonne noin vaan. Että kannessa ja tuossa säiliössä on sama värikoodi. Niin. Siinäpä ne siivottiin jäljet pois ja levittiin mullat tuonne, niin sai lähteä seuraavalle Savotalle.